hyvät hyssykät ja matomiehet. Maan asukkaat ja ulkoavaruudessakin ja rasvapallot. Tänään me tässä eeppisessä pelikolmiossamme pelaamme tämmöstä, joka näyttäisi jotain avaruuspeliltä, peliä. Mutta ei ole. Laitapas kuulla tuota hotsteloa sieltä. Niin tota, mikä? Hotsteloa. Niin tota, hotstelo. Näytä, vetä se sieltä plakioinnista. Siellä. Vedä se sieltä. Siinä niin. Näytä sitä. Haa. Peliämme nimeltä Tekken Pekken. Tekken 5, joka on aivan surkea verrattuna Tekken 2 ja 1. Mä yritän saada sitä, jos se tohon tarkemmin. Laita naama pois. No. Semmosta peliä nyt pelaa. Noin siinä. Ja tota, kaikki rasvapallot siellä kotona, niin tota, muistakaapi sitten, että tää on kielletty alle 12-vuotiaalta. Ja tää pelihän on julkaistu 2005. 10 vuotta sitten. Ja tota, Tekken on loistava peli siinä mielessä, että tätä ei tästä niinku kuka tahansa voi tätä pelata. Ei tarvi osata mitään, paitsi rämpyttää nappia. Tää on voihan sitä tietysti opetella niitä kaikkia hienoja liikkeitä, mitä siellä on. Vedetään joku semmonen perusturnajainen tästä, että tästä tallennus tosta meille. Niin, että tota voidaan näyttää malliksi, että miten tätä hommaa niin vedetään. Ja sitten muistakaa me myös se, että lapsoset sitten pistää silmät kiinni. Paljon se oli alle 12. Tästä on tämmönen team battle, eli kumpikin saa valita 8. Ei oteta 8, koska se on ihan tärkeä. Jo. No joo, ei ota 8, se menee takaisin. En mä pysty. Sitten mennään alkuvalikkoon. Otetaan niinku vaikka tyyliin 4. 4 on siihen hyvä, koska sitten ei tarvitse vetää niinku 5 vuotta tätä. Tosiaan kun tää henkilö tässä on vetänyt tän pelin läpi, niin se on saanut nämä kaikki hahmot tässä auki. Tekin mua potkeen. Potkeen ei toki tää. Mä otan tosta ton Mardukin. Mä otan kaikki huonoimmat. Ota vaan. Missä se oli se True Ogre? Hei. En mä tiedä, mistä sitä. Ei tässä ole True Ogre. Eikä. Mikä tää on? No, se on vaan randomi. Se on Kunimitsu. Se on randomi. Ihan sama. Hovorangi otetaan siitä. Mikä? Hovorangi. Se on Hovorangi. Hiljaa. Älä normaali. Taas. Jacki. No niin, peli käyntiin. Mä haluan hakata sitä. Katsoa. Jos. Tossa on katsoa. Jos. Jos muistatte sitten, että oho. Tähän lähti jo liikkeelle. Hei, tää ei tee mitään. No niin, kato. Ai! Asuka näyttää. Hei. Asuka. Eikö se pitää olla Xiaoyi ton nimi? Ei, kun tää on Masuka. Masuka. Mistä menee Mardukki? Anna mennä Mardukki. Mä tönin sua. Mardukki on iso kaveri. Tommonen pikkunen ihminen vastassa. Ei! Älä nyt viitti hei. Ei. Hyvä Marduk. Anna mennä Marduk. Ei. Yes. No lävitä. Ei, sä oot niin ilkeä. No ihan sua. Sitä lupetetin niinku sillä. Ihan sua. Saatana. Sakeli. Hovorang. Ai se olikin no, Michelle. Se olikin Michelle melkein sama. Asuka taas. Asuka kuolee nyt. No, Asuka. Eipä tullut perfektiä. Ihan sama. Joo, ei se ihan sama. No, älä nyt viitti hei, tuo on ihan epäreilu. Mä en tykkää susta. Mä potkasin vielä naamaan siitä. Potkasin vielä naamaan, kato. Joo, pois tänään. Siitä sä sait. Kas sieltä, nyt sieltä tulee, ei. Toi on se, mikä pyörii siellä maassa koko ajan. Ei tota voi voittaa. Kato nytte!
siinä vaan rämpytellä. Kato nyt! Oikeesti. Tuo vähän epäreilu. Hei. Et. Voitapas. Ei, kato nyt. Meni jee jee. Kristi ja Vempero. Jacki hoitaa. Jack 5. Tää on niin pellepeli. No ei, tää on hyvä peli. Kato pingviin nyt tulee. Ei tullut perfektiä. Jacki! Okei, joo. Osa on perfekti. Sen kun näkis. Osa on perfekti. Mä annan sulle säälistä. Seli, älä yhtään rupee. Jack 5 voitti. Jack 5 on hyvä. Jacki on se juttu. Jack 5 versus Jack 5. Tää on tämmönen joku ihme Terminaattori-ihminen, joka nyt näkee ja pistää mulle gönii. Ei mitään. Mä annan sulle gönii tosta. Ei mitään, ei tuu käytäntö. Mikä toi nyt on? Oh, sinne meni. Hei, apina. Yes! Jack 5 voittaa siis oikeesti jälleen. Siis oikeesti mä jaksa tätä, tää on niin tyhmä peli. Kuma, eikö puma. Mä hakkaan sut. Seli. Se mitään mulle maha. No ei tule ainakaan perfekti. Tulee jos sä et saa muuhun yhtä osaa. Saan heti alussa. Ethän saanut. Sainhan. Mä älä nyt syö mua hei. Tehdään tästä vähän jännittävämpää, niin mä hävin sulle tahalta. Ethän. No ei sitten. kato, älä mä haluun nähdä kuman tuoletuksen. Yhtä kuulosti ihan sulta. Niin. Katsyvaa! Toi haapina. Tää on paras henkilö. Mitä sä teet? Älä rutista. No mä yritän ottaa tän tosissani. Toisin kuin erään. Ei. Tule lähemmäs. Ei. Täällä on niin lyhyet jalat. Sehän siinä on pikana. Ei. Mä hakkaan sut. Ei, oi, mikä toi oli? Ei noin voi tehdä yhdestä iskusta. Tää tekee kuin 70 damage. No hei, katsotaan jotain muuta. Täällä on tää perus. Mä muistin ton Tekken kakkosesta. Tässä on niitä ihmeen minipelejä. Muistin ton iskun Tekken kakkosesta. Devil Within, kukalaista? 3D Action and the Schindler's More About His Pass. Schindlerin lista. Mut kuule. Paras Tekkeni on mun mielestä kolmonen. Mikäs sun mielestä? Kakkonen. Miten kolmonen mun mielestä parempi? Siinä on se kon vai mikä ei, se on se? Ei. Kakkonen. No siis se... Kakkonen. Se dinosaurus. Kakkonen. Se dinosaurus, joka pierasee. Ei se mitään pielose. Kakkoseskin on dinosaurus, sen nimi on Alex. Ei, mutta se on se semmonen kuoressa oleva. Alex on se nyrkkeille kenguru. Ja se kon, se on se siis, ton... Ei kun kon. Niin kon on se noin pieni. Mitä mä sanoin äsken? Kon. Sanoinko? Joo. Vähän siistiä. Laita nevkame. Luottaa. No ihan sama. Niin tää on tosiaan tyyli eka, Tekkenissä eka tämmönen tota... Siis tämmönen, tai tämmönen arcade, tämmönen seikkailu, 3D käliä. Skip, startti, panna. Onks se sulla? Mä oon ykkönen. No, mä haluan olla ykkönen. Et saa. Mä haluaisin. Voi vaan. No niin, hakkana. No, ei oo ensimmäinen. Tekken nelosiskin on tämmönen. Ei oo. On. Ei oo Tekko nelosta. On olemassa Tekken nelonen. Ei ole. Käykää googlettomassa Tekken nelonen. Hiljaa. Se on aika hieno. Hakkaa ne. Mitä loukketa? Noniin. Vähän on helppoa. No ei se kuollu yhdestä. Ihan sama. Kato miten helppoa on. Mä joskus animoin semmosen animaation tuolla pivotilla. Niin se on semmonen ninja, joka laskeutuu taivaasta. Sitten se putoo semmoisten muiden örkkien keskelle, sitten yhdellä on kaupoihattu
ja sit siinä on sheriffin tähti. Sit se vetää yksi kerrallaan niitä silleen tälleen. Tästä pääsee pois. Jos tiedätte mitä tarkoitan. Hakataan noin, niin se tulee varmaan jotain. Yritä osua. Ei sitä voi lyödä. Hyvä sano, eikä yritä osua. Sieltä voi hypätä sinne ylös. Kato, tajusit. Mihin tästä? Se pitää lyödä sitä seinää. Juuri näin. Onhan tossa toi kartta, mihin niin. Tästä nyt pitäis mennä. Varmaan tänne. Pitäisikö mennä sinne? Älä nyt sinne mennä, kun sä sieltä tulit. Niin, kato sitä karttaa. Ei, sä tulit sieltä. Mä just tätä mä tulin tuolta. Sun pitää mennä sinne toiseen suuntaan. Mä tulin täältä. Joo, ihan sama. Katot karttaa. Siinä oli boksi, sit sä et ottanut sitä. Hyvä. Apinakin osaa. Tää et pääse siitä vielä. No. Hyppää sille. No. Vitsi. Mene toiseen suuntaan. No, mä justiinsa tulin. Ei sinne mistä sä tulit, vaan toiseen suuntaan. Täältä mä aloitin. Aivan sama. Sä unohdit sinne jotain. No et näköjään unohtanut. Se oli tässä tää peli. Oikeesti. Ja tosiaan, jos pitäis antaa pojoja tälle tekkunalle, niin mä antaisin. Nalle. Niin, tälle nallepelille, niin mitä sä vetäisit? Mikä? Tämän perusteella 0-5 patonkia. Ei, älä mene sinne, mistä sä tulit. No voi oikeesti nyt hiljaa. Tämän ihme arkademonen perusteella 0-5, mutta sen tappelun perusteella, mikä siinä on se tärkeintä tässä Tekkenissä. Tekkunassa. Tämähän on siis paras tappelupeli. Sitä hypätä ylemmäs. Vitsi. Ai! Mä hoidan sen vasta sitten, kun kuvaus päättyy. Mitä sä sanotkaan? 5-5. 0-5 patonkia. Tämän perusteella, mutta sen tappelujutun perusteella. Mä tykkään se tästä sen verran, että mä vedän 300 214. Mä vedän 3-6. 2,0. Mutta hei, kommentoikaa minulle sitten tonne inboxiin, että mikä on toi paras makkaralaji, niin mä maistelen niitä sitten omassa sarjassamme nimeltänsä Makkaroiden maailmassa. Että näiltä näkymin hyvästi ja hei parallaan.